Moikka kaikki! Tervetuloa tämänkertaisen haastatteluvideon pariin. Mä olen vierailemassa Jenni Kivikosken luona ja tänään me puhutaan tunnelukoista. Jenni, sä oot tunnelukkoterapeutti, mutta sulla on ymmärtääkseen muitakin ammattinimikkeitä, mistä sinut tunnetaan. Haluatko esitellä katsojille itse enemmän? Mahtavaa. Tämä on aina hauska, koska kun kysytään jotain tällaista, niin siinä voi mennä hetki. Mm. Mutta eli siis teen tunnelukkoterapian äärellä töitä, mutta ihan mun ensimmäinen tämmöinen ihmisten parissa tapahtunut koulutus oli joogaopettajakoulutus. Eli olen joogaopettaja ja olen valmentaja, ratkaisukeskeinen valmentaja, life coach, mä olen energiahoitaja. Mä koulutan intuitiivisia tarot-tulkitsijoita. Ja nyt alkaa ihan kohtaa ensimmäinen terapeuttisen energiahoitajan koulutus, eli koulutan myös terapeuttisia energiahoitajia. Ja sitten tosiaan tätä tunnelukkoterapiaa. Eli, ja mä yhdistän aika paljon kaikkea. Mä tykkään siitä, että voidaan kaikkea tehdä yhdessä, totta kai myös erikseen. Mutta paljon kaikenlaista. Se on mun yksi intohimo on uuden oppiminen. Ja se tulee esiin tässä mun koulutustaustassa. Että mä kouluttaudun tosi paljon, mä luen tosi paljon. Mulla on valtava määrä kirjoja, mitä mä koko ajan luen ja opiskelen lisää, mutta et myös koulutusten kautta. Ja tunnelukkoterapeuteiksi tosiaan kouluttaudutaan. Joo. Ja siihen semmoinen lisä tärkeä info, että se tunnelukkoterapiakoulutus ei itsessään ole ollut mikään täysivaltainen tai täysi tavallaan... Mikään suojeltu ammatti. Se ei ole semmoinen myöskään, niin kuin terapiassahan ei ole sitä kuin psykoterapia. Niin. Eli se ei ole mikään, niin kuin vaikka lyhyt terapeutin koulutus on vaikka 2 vuotta, tai sitten saati psykoterapiakoulutukset on vuosia. Niin täydennyskoulutusta tai täydennyskoulutus tarkoittaa sitä, että yleensä siellä on pohjalla ihmisellä jotain ihmistyöammattia, koulutusta, on se sitten valmentaja tai työnohjaaja tai totta kai terapeutit voi lisäkouluttautua tunnelukkojen äärelle näin. Eli se on niin kuin täydennyskoulutus. Minkälainen sun oma polku on tavallaan ollut? Oletko aina ollut henkinen tai kiinnostunut näistä henkisistä asioista vai minkälainen sun matka on ollut, että nyt ollaan tässä pisteessä ja susta on tullut näin monen eri alan ammattilainen tavallaan näissä henkisissä asioissa? Joo, en ole aina ollut, tai joo ja ei, koska mä koen, että, tai tiedän, että musta on jo pikkutyttönä ollut semmoista vahvaa uskoa asioihin, mitkä ei ole vaikka silmin nähtäviä ja näin. Ja, et siellä on ollut mielikuvituskaverit ja on ollut niitä tuntemuksia. Siitä, että on niitä jotain ihania pieniä, on ne sitten menninkäisiä tai jotain muita vastaavia, niin siellä omakotitalon pihamailla ja tällaista. Ja mulla oli semmoinen valtava veto kaikkiin tämmöisiin niin kuin noita ja velho ja taika asioihin, että kaikki semmoiset elokuvat ja sarjat ja muut oli mielettömiä. Mä aina niin kuin ajattelin, että oispa mulla taikavoimia, voisinpa mä sitä ja tätä. Nyt on ollut tässä vaiheessa hauska miettiä silleen, että niin. Mikä estää? Niin, miksei voisi olla? Että ne on olemassa nykyään. Että tavallaan se, mistä mä lapsena haaveilin, se oli joku semmoinen sisäinen tieto, että se on totta. Mutta tosiaan tässä välissä olen elänyt aika tosi erilaista elämää. Eli mä olen ollut naimisissa ja mä olen ollut peruspäivätyössä. Melkein 19 vuotta olin siellä. Elin maalla omakotitalossa, oli aviomies ja koirat. Ja se oli se elämä silloin. Ja siinä tosiaan elin 15 vuotta sen kaltaisesti. Ja sitten jossain vaiheessa siinä loppuvaiheessa mä aloin niinku heräämään ja mulla alkoi niinku avautumaan se mun sisin. Ja, laukasko sen jokin vai? Jooga. Okay. Joo. Jooga oli se juttu. Mä aloin sen joogan kautta pääsemään kiinni mun todelliseen minään. Eli niinku mä rakastan tätä henkinen sipuli kuorimisajatusta, että me lähdetään kuorimaan sitä henkistä sipulia, eli me otetaan niitä uskomuskerroksia itsemme päältä pois. Et kuorikerrokselta, kerroskerrokselta me poistetaan niitä, että hei mä en ole tämmönen, aivan. Ja mitä enemmän me kuoritaan niitä kerroksia, niin sitä enemmän se todellinen minä pääsee esiin. Ja sitten kun on pikkuhiljaa alkanut tulla eteen ihmisiä, jotka on ruvennut puhumaan niistä asioista. Eli joku rupesi joskus puhumaan vaikka enkelihoidoista. Mä olin silleen, mitä nämä on. Ja reikistä ja ylipäätänsä vaikka energioista. Niin aloin tulemaan tietoisemmaksi, kun ihmiset mun ympärillä alkoi puhumaan niistä. Niin kaiken tämän kautta se lähti avautumaan. 6 vuotta sitten, 2016, niin päätin
erota, eli sanoin silloiselle aviomiehelleni, että haluan eron. Ja sen lisäksi samana vuonna mulla oli tämä maistaa, tässä on vähän sellaista ehkä jouskarituli-juttua, että joo, kaikki kerralla sitten uusiksi, niin samaan aikaan sekä halusin avioeron, eli erosin ja lähdin sieltä mun päivätyöstä, missä mä olin ollut sen 19 vuotta, eli siirryin täyspäiväiseksi yrittäjäksi. Se on isoja harppauksia. Ihan siis kaikki valtava kyllä. Isoja. Mä oon itse jälkikäteistä aina välillä miettinyt, että niin, että kun musta tuntuu, että mä en aina itsekään ihan hoksannut, että kuinka ison jutun mä oon tehnyt, koska mä käytännössä laitoin mun koko elämän uusiksi. Niin, kyllä. Ihan täysin. Katsojille tietysti hyvä muistuttaa, että Jennin tapauksessa se on ollut se jooga, mutta esimerkiksi niin kuin itsellä se oli se meditointi. Joo, just näin. Että ne on niin kuin eri asiat, mitkä tavallaan voi tavallaan niin kuin herättää. Kyllä, todellakin. Mm. Joo, se nimenomaan toi on hyvä pointtaus, että mulla se oli just se jooga, mutta se voi olla kellä vaan niin kuin ihan silleen mitä vaan. Mm. Mutta siellä on se sama ydin, eli se on itsen äärelle pysähtymistä. Kyllä. Eli se on ihan sama tavalla, että mikä se on se työkalu, mikä se on se metodi, mutta siellä ytimessä on se, että lähdetään katsomaan tänne. Että ei olla enää vaan niin kuin täällä, vaan lähdetään kääntämään katsetta sisäänpäin, hiljennytään ja pysähdytään itsen äärelle. Et siinä mielessä meditaatio ja etenkin yin-jooga, koska se on just sellaista, sehän on tosi meditatiivista, niin niissä on tosi paljon samankaltaisuutta. Kyllä. Niin se vaatii sen, että me lähdetään tiedostamaan ja ihan sama tunnelukkeen äärellä, meidän on lähdettävä kohtaamaan, meidän on lähdettävä katsomaan, koska niin kauan kuin me kielletään niin kuin, tai sivuutetaan se, mitä meissä on, niin me ei voida, me ei opita, me ei avauduta, me ei päästä eteenpäin. Me ei kehitytä eikä kasvata, jos meillä on valmiita katsomaan sisäänpäin. Kun mä itse aikoinaan kuulin ensimmäisen kerran tunnelukosta, niin mä jotenkin niin kuin ajattelin, että ne ilmenee nimenomaan tämmöisissä niin kuin henkisissä piireissä. Mä yllätyin tosi paljon, sit kun mä aloin niin kuin oikeasti niin kuin tutkimaan asiaa. Että sehän on siis ihan psykologien kehittämä kyllä termi. Tunnelukkojen tavallaan niin kuin juuret on kuitenkin ihan psykologiassa. Mitä tunnelukot sitten niin kuin on? Meihin on ohjelmoitu jo lapsena aivan valtava määrä erilaisia ohjelmointeja. Tämä tietynlainen opittu malli, mikä me ollaan opittu jo lapsena, niin lukitsee meidät tietynlaisen toiminnan äärelle. Eli sitä se on se lukko. Eli se lukko tunne herää ja sitten se tietty tunne vie meidät niin kuin suoraan sellaisella pikakelauksella sinne lapsuuteen, tuo lapsuuden muistoja, kokemuksia pintaan. Ja nämä lukitsee meidät edelleen näin aikuisuudessa toimimaan tietyllä tavalla. Mä tykkään sanoa, että me ollaan kuin pesusieniä siihen 7 ikävuoteen asti. Joo. Eli me vaan niin kuin tarkkaillaan kaikkea meidän ympäristö, me tarkkaillaan eniten niitä omia vanhempia, omaa perhettä, meidän kasvattajia. Ja me vaan imetään itseemme kaikki. Me ei pelkästään imetä itseemme sitä, mitä meille puhutaan, vaan me imetään itseemme se, miten meidän vanhemmat puhuu toisilleen, miten ne puhuu muille ihmisille, miten ne puhuu meidän mahdollisille sisaruksille. Eli me ollaan sellaisia pieniä tarkkailijoita. Ja me otetaan se kaikki itseemme. Eli tämä on sitä ohjelmointia, mitä tapahtuu tahattomasti myös meidän vanhempien osalta, mutta meidän vanhemmat myös totta kai omilla opetuksillaan, omilla uskomuksillaan, omien tunnelukkojensa kautta, niin ohjelmoi meihin erilaisia uskomuksia, mistä on totta kai osa sitten myös haitallisia. Totta kai niitä tunnelukkoja voi syntyä myöhemminkin, mutta näin se on niin kuin tutkittu ja todettu, että suurin osa tunnelukoista muodostuu meihin jo lapsuudessa ja usein siihen 7 ikävuoteen mennessä. Eli tässä jollain lailla on myös vähän semmoinen niin kuin sukupolvien tavallaan niin kuin ketju, mikä kyllä saattaa sitten tavallaan periytyä niin kauan aikaa, kunnes perheen jokin yksilö saakin tavallaan avattua sen lukon ja sitä kautta se sitten poistuu. Kyllä, se on just näin. Ja mä koen, että meidän tämän hetken niin kuin ikäpolvi niin on ne ensimmäiset, ketkä tätä tekee. Tunnelukot tosiaan syntyy niin, että me ollaan jääty yksin jonkun vaikean emotionaalisen kokemuksen äärelle. Eli meillä on ollut joku tarve, emotionaalinen tarve, ja se ei ole täyttynyt. Ja tämä ei itsessään suoraan välttämättä muodosta tunnelukkoa, että joku meidän emotionaalinen tarve ei täyty. Mutta jos me jäädään selviämään yksin siitä vaikeasta tunteesta, mitä se tarpeen täyttymättömyys meissä herättää, niin silloin ne tunnelukot alkaa muodostumaan. Eli tämä on se, milloin me tarvittaisiin se vastuullinen aikuinen meidän rinnalle, joka vaikka kannattelee ja lohduttaa ja tukee. Tai se, että vaikka lapsi kokee hylkäämiskokemuksen, olisi tarvinnut vaikka syliä ja lohdutusta ja vanhempi torjuu tavalla tai toisella, tai vanhempi ei ole paikalla, niin lapsi voi kokea hylkäämiskokemuksen. Ja tämän kautta voisi esimerkiksi syntyä hylkäämisen tunnelukko. Eli se on
ne selviytymiskeinot, mitä me kehitetään lapsena avuksemme, ja siellä lapsuudessa ne on meille hyväksi, koska ne auttaa meitä, kun me ei lapsena pystytä samankaltaiseen asioiden pohtimiseen tai reflektointiin tietenkään kuin aikuisuudessa. Ja ne kolme selviytymiskeinoa on antautuminen, eli tietynlainen alistuminen tilanteelle, vältteleminen, myös voi olla pakeneminen ja sitten hyökkääminen. Ja me käytetään lapsena yleensä kaikkia näitä kolmea selviytymiskeinoa tilanteen mukaan. Eli me opitaan, että milloin on hyvä nyt niin kuin vaan alistua, milloin mä en voi tehdä mitään, mun on pakko alistua. Milloin mä voin paeta paikalta, tai milloin on se tilanne, että nyt mä hyökkään, että mä puolustaudun hyökkäämällä, ja se onkin se selviytymiskeino. Mm. Niin se juttu on se, että me käytetään näitä edelleen aikuisena. Mm. Ja nyt aikuisuudessa on luonnollisestikin haitallista, että me käytetään lapsen kaltaisia selviytymiskeinoja aikuisuudessa. Eli me edelleen hyökätään, me edelleen paetaan paikalta tai vältellään tilanteita. Me edelleen alistutaan tai antaudutaan tilanteelle, koska ne tietyt tunnereaktiot lukitsee meidät nimenomaan tämän toiminnan äärelle. Joo, ja tämä oli niinku tavallaan se, mitä mä vähän hainkin tässä omassa mielessäni, kun miettii niinku tämän päivän just vaikka aikuisia tai sitä, että miten paha olla niin monella aikuisella tai nuorella on tällä hetkellä. Niin mä niinku juurikin mietin, että on syy mahdollisesti yleensäkin voi kummuta sieltä niin kuin lapsuudesta, mutta tunnelukot on varmasti yksi vahva osa sitä. Et esimerkiksi aivan. Vihakommentoijat, niin tässä on juuri niin kuin se, että he esimerkiksi, vaikka nyt minut, näkee monesti sen oman tavallaan todellisuutensa kautta. Jep. Eli sinä olet triggeri. Mm. Sä toimit triggerinä, mutta that's it. Niin. Eli sinä triggeröit, tai kun sinä triggeröit, niin se osuu sinne ihmisen johonkin kipeeseen avohaavaan, ja kun ei ymmärretä sitä, niin se reaktio on se, tulee se vihakommentti tai jotain. Joo. Eli se, mä sanon aina, että triggerit on lahja. Eli se, että kun me ymmärrettäisiin se, että triggerit osoittaa niihin meissä oleviin kipukohtiin. Eli kyse ei ole siitä toisesta ihmisestä oikeasti, joka triggeröi, vaikka niinhän me ajatellaan. Me laitetaan se kaikki meidän viha ja kiukku siihen ihmiseen, kun sinä oot sellainen ja sinä oot tällainen ja sinä sanoit tätä. Sinä nyt ärsytät minua, kun sinä siellä somessa olet. Tämä. Mutta sä oot vaan se triggeri. Eli se kaikki muu on sen ihmisen omalla vastuulla. Mitä tunteita siinä herää, mitä se joutuu käsittelemään sen takia, kun sinä olet tehnyt tai sanonut jotain. Mutta se ongelma on just tässä, kun ei tiedosteta tätä. Ei ymmärretä sitä, että nimenomaan se, että triggeri on lahja. Että nyt olisi, hei nyt mä triggeröidyn, mä ärsynnyin. Mihin tämä osuu? Mikä kohta minussa on se kipeä haavainen, mihin mun halutaan katsovan? Eli triggeröityminen on mahdollisuus siihen itsensä peilaamiseen ja reflektointiin. Me ollaan jonkun niinku äärellä nyt tässä, mikä on mun mielestä hirveän mielenkiintoista. Joo, nämä on loputtoman mielenkiintoisia asioita. Munkin mielestä on tosi mielenkiintoista pohtia sitä, että minkälaisia ajatuksia meissä on, minkälaisia tunteita ne aikaansaa ja minkälaista toimintaa tapahtuu. Eli tämä on yksi sellainen tärkeä asia niin kuin ymmärtää vaikka tunnelukkojenkin äärelle, että meillä on ajatustunnetoimintaketju. Moni niin kuin aikuinen tai lapsi tai nuori ei varmaan niin kuin tiedosta sitä, että miten niin kuin, tavallaan sieltä selkärangasta tulee se joku tunne tai se käyttäytymismalli. Ei, ja sitä kautta ei ole itse hillintääkään. Ja sen takia tuolla varmaan niin kuin kaupungilla sun muualla niin kuin tapahtuu sitten kaiken näköisiä konflikteja, koska ihmiset niin kuin hillitsee itseään, menee niin kuin niin sen tunteen tai sen, just sen ohjelmoinnin tavallaan vallassa, että on vähän kuin autopilotilla tietyllä todellakin tapaa. Joo, se on just sitä autopilotilla olemista. Itse asiassa autopilotoinnista tuli mieleen alitajunta, koska meidän alitajuntahan on sitä, kun asiat tapahtuu niin kuin alitajuisesti, niin se on myös sitä autopilotilla menemistä. Niin tunnelukot on juuri sitä. Eli ne saa just sen aikaiseksi, että se on niin sisäänrakennettu meihin, se on niin alitajusta, että me vaan toimitaan tietyllä tavalla, eikä me edes hoksata tekevämme sitä välttämättä. Eli me ei välttämättä tajuta, että hei, nyt tässä toimitaan jollain tavalla itselle haitallisella tavalla, tässä toimitaan puolisolle haitallisella tavalla. Tunnelukothan on meille normaali asia. Eli kun me ollaan niin niiden siellä niin kuin ytimessä, niin me ei ymmärretä, me ei tiedosteta niitä, niin meille on silloin normaalia se, että me alistutaan. Meillä on normaalia se, että me uhrataan itsemme omat tarpeet muiden takia. Meille on täysin normaalia se, että me eletään kaltoinkohtelevassa parisuhteessa. Meille on täysin normaalia se, että me ollaan aivan valtavan riippuvaisia muista ihmisistä ja niin edelleen. Eli me ei tiedosteta, me ei ymmärretä niitä. Et sen takia niin kun tunnelukkotyöskentelyssäkin niin kaiken ytimessä on se, että me aletaan tiedostamaan. Tunnelukkotyöskentely
ei ole helppoa. Että se just, että kun ihminen joutuu kohtaamaan itseään ja vähän semmoisia ehkä kipukohtiaan ja ehkä se on semmoista tiettyä niin kuin vastuunkantamista myös. Kyllä. Että ottaa vastuun tavallaan itsestään ja tunteistaan ja käyttäytymisestään, ajatuksistaan, kaikesta. Niin se ei välttämättä todellakaan ole helppoa, jos ei sitä ole ikinä aikaisemmin elämässään tehnyt. Jep. Se on yleisesti ottaen, voin sanoa, että se on tosi haastavaa. Mä en usko, että kenellekään tunnelukkotyöskentely on helppoa, että se olisi vaan sellaista, että no joo, ei tunnu missään. Silloin ei ehkä olla menty sinne syvälle ja sinne ytimeen. Mm. Ja toi vastuunottaminen oli erittäin hyvä pointti, koska se on juurikin sitä, että me ruvetaan ottamaan vastuu meidän omista ajatuksista, tunteista ja toiminnasta. Ja meillä siis syntyy joku ajatus, ja se ajatus synnyttää myös jonkunlaisen tunteen, ja sitten se aikaansaa jonkunlaisen toiminnan. Eli yhtä lailla tunnelukkojen äärellä, niin se tunnereaktio saa meidät toimimaan tietyllä tavalla. Mm. Eli siinä on just tämä, että me käytetään sitten niitä selviytymiskeinoja. Mm. Niin se on siinä tosi isossa osassa, koska niin kuin tuossa aiemmin jotain tähän liittyen sanoin, että ilman sitä kohtaamista ja tiedostamista niin me ei pystytä lähteä niin kuin eteenpäin. Mm. Niin meidän tulee tulla tietoiseksi meidän, ihan jo totta kai ne tunnelukot, että me tullaan tietoiseksi meidän tunnelukoista. Mutta se, että me aletaan kuulostelemaan meidän omia ajatuksia, tunteita ja toimintaa. Eli me ruvetaan reflektoimaan sitä, vähän sellaista väliin sellaista niin kuin ulkopuolelta katselemista, että aha, nyt toi tosta tokee tolleen, ajattelee noin ja tuntee noin. Eli meidän tulee tulla tietoiseksi. Mm. Ilman tiedostamista ei voi tapahtua mitään. Mm. Että tullaan tietoiseksi siitä, että miten me ajatellaan daily basis. Millaisia tunteita meistä herää niiden ajatusten johdosta ja millaista toimintaa tapahtuu. Mm. Niin se on super tärkeä juttu. Mutta joo, ei ole helppoa, koska siinä joudutaan kohtaamaan itsemme silleen tosi raaalla tavalla suorastaan. Mm. Että se on sitä, että me ruvetaan katsoa kaikkea itsessämme. Eli myös niitä kaikkia omia haavoja, omia varjoja, omia kipukohtia. Perinteisesti tunnelukkotyöskentelyynhän liittyy sinne lapsuuteen meneminen. Mm. Eli me mennään katsomaan sinne lapsuuteen niitä tavallaan juurisyitä sille, että miksi me ollaan nyt just näiden ajatusten ja tunteiden ja toiminnan kanssa. Eli se voi johtaa siihen, että me joudutaan kohtaamaan myös jotain tosi haastavia lapsuuden kokemuksia, joskus jopa traumaattisia. Eli on haastavaa, mutta mä koen, että se on yksi parhaista asioista, mitä me voidaan itsellemme antaa, koska se on satavarma juttu, että se lisää meidän hyvinvointia, kun me tehdään tunnelukkotyöskentelyä, kun me puretaan niitä, koska se vapauttaa meitä. Me ollaan tietynlaisessa vankilassa niiden tunnelukkojen takia, koska ne nimenomaan lukitsee meidät tietynlaiseen toimintaan, mikä on meille haitallista. Mm. Eli tunnelukkojen avaaminen vapauttaa meidät. Mm. Ne vapauttaa meidät, tai se vapauttaa meidät elämään enemmän sen todellisen itsemme äärellä. Se vapauttaa meidät sanomaan sen, mitä me oikeasti ajatellaan. Se tunnelukkotyöskentely vapauttaa meidät kertomaan meidän tarpeista, mitkä on isossa osassa tunnelukkotyöskentelyssä, koska me aina usein piilotetaan meidän todellisia tarpeita. Jos ajatellaan vaikka nyt ihan parisuhden mielessä, niin sillä on niin jättimäinen vaikutus meihin. Ja tuosta tuli niinku mieleen, koska se voi olla haastavaa ja kivuliasta ja tietoakin on niin paljon, että jos esimerkiksi joku katsoja tällä hetkellä niin kuin kuulee asiasta ensimmäistä kertaa, niin voi tulla vähän kuin hämmennys, että mistä sitä edes niin kuin aloittaisi. Onko se niin kuin hyvä ja turvallista tavallaan tehdä tätä matkaa yksin? Vai kannattaisiko se aloittaa juurikin tämmöisen koulutetun tunnelukkoterapeutin kanssa se matka? Mun tietämys ja kokemus sanoo, tietysti tämä on yksilöllistä, eli tähän ei ole olemassa sellaista, että joo, kyllä tai ei, vaan tämäkin on tämmöinen häilyvä. Koen, että on ihan mahdollista tehdä sitä omaa henkilökohtaista tunnelukkotyötä ilman vaikka sitä terapeuttia, mutta sitten on myös ne tilanteet ja hetket, joissa se terapeutti on hyvä siinä rinnalla. Jos lapsuuden kokemuksissa on sellaista, että ei ole vaikka oppinut lapsena tuntemaan tiettyjä tunteita, niin totta kai se on meille silloin aikuisenakin helposti vaikeaa. Niin esimerkiksi tämmöisessä tilanteessa voi olla suorastaan mahdotonta lähteä tekemään tunnelukkomatkaa yksin, koska tunteet on sen työn ytimessä. Ja jos ei ole kykyä siihen, että on ihan lukossa niiden kanssa, niin se voi olla mahdotonta. Eli tämä on tosi semmoinen häilyvä, että joo, se on mahdollista, mutta on myös tilanteita, jolloin se ei välttämättä ole mahdollista. Miten ne sitten avautuu tai mitä siinä tapahtuu
kun tunnelukot lähtee avautumaan? Että onko se joku semmoinen raivon purkaus, nyt se avautuu, ja kliks on auki? Ai että kun se olisikin just, kun toi on just se, että kun toi klik on se, mitä ei tapahdu. Niin. Tavallaan pieniä klikkejä tapahtuu, kun me koko ajan oivalletaan lisää. Mä välillä sanonkin, että kun joku sanan valaistuminen on tosi suuri, niin mä tykkään vähän niin kuin tehdä arkisempaa siitä valaistumissanasta. Eli mä itse ajattelen, että kaikki mun tekemät oivallukset on pieniä valaistumisen hetkiä. Mm. Että tulee se semmoinen, nyt mä tajuun, vitsi, nyt mä ymmärrän. Nyt mä tajuun tuon, kun mä oon aina ajatellut noin tai mä oon aina toiminut noin, tai se johtuu tästä tai tällaista, kun tapahtuu. Mm. Niin ne on niitä semmosia minipieniä valaistumisen hetkiä. Mutta siis se, että kun ne tunnelukot lähtee avautumaan, niin siinä on tosiaan se, ensimmäinen on se, että me tiedostetaan ne, koska ilman sitä ei se ole mahdollista. Ja ne lähtee tosiaan avautumaan siellä itse toiminnan äärellä. Eli me tarvitaan se kokemus, eli se, että ne jonkun sen esimerkiksi sen oman puolison kanssa tai jonkun oman läheisen kanssa, niin ne aktivoituu. Ja me päästään siellä niin kuin sen toiminnan, sen tilanteen äärellä harjoittelemaan uudenlaisia tapoja toimia. Mm. Se tapahtuu se nimenomaan sen harjoittelun kautta. Eli se ei riitä, että me luetaan tunnelukoista, että okei, nyt mä ymmärrän, mä oon lukenut, niin mulla on alistumisen tunnelukko ja uratumisen tunnelukko ja hyväksynnän on tunnelukko, ja nyt mä luen näistä ja nyt mä vaan niin kuin muutan tälleen mun mielen tasolla asiat. Siis meidän mieli on mieletön, eli me pystytään tekemään mielen tasolla paljon asioita, muun muassa tunnelukkoterapiassa voidaan tehdä tämmöisiä mielikuvamatkoja lapsuuteen, missä me lähdetäänkin muuttamaan sitä kokemusta toisenlaiseksi. Mm. Mutta se pelkkä mieli ei riitä, vaan me tarvitaan niitä käytännön kokemuksia. Eli sitä in action. Mm. Eli se, että me päästään konkreettisesti harjoittelemaan sitä uudenlaista tapaa toimia. Eli tämä on pitkä prosessi. Joo. Tämmöinen lohduke, että se ei mene valitettavasti niin, että nyt kun mä oon tietoinen mun alistumisen tunnelukosta, että mä saisin heti toimia toisella tavalla. Vaan mä tulen toimimaan lukemattomia kertoja eri tilanteista eri ihmisten kanssa edelleen sen alistumisen tunnelukon ohjaamana. Eli alkuun se tapahtuu ehkä useammin jälkikäteen reflektoiden. Eli mä tajun, vaikka joku tilanne on ohi, niin mä rupean miettimään, että ei vitsi, että mitä just tapahtui. Taas on jonkun ihmisen kanssa tapahtui tämmöinen tilanne, ja mä taas menin siihen alistumisen moodiin. Taas mä niin kuin vaan sanoin, että joo, totta kai se käy. Vaikka mä olisin halunnut sanoa, että ei, mutta mä vaan alistuin. Tai joku vaikka nyt riehuu ja raivoo mulle, niin mä vaan oon hiljaa ja alistun sille, mä en uskalla sanoa vastaan. Eli alkuun se tapahtuu ehkä enemmän jälkikäteen reflektoiden, eli mikä on erittäin hyvä työskentelytapa, ja se on osa tätä prosessia. Mm. Eli ruvetaan miettimään, että okei, mä siinä tilanteessa toimin näin ja näin, ja tää meni sen tunnelukon ohjaamana. Mikä olisi voinut olla toisenlainen tapa toimia? Eli me voidaan miettiä, että mikä olisi toinen vaihtoehto, toisenlainen vaihtoehto toimia siinä tilanteessa. Ja pikkuhiljaa, kun me treenataan tätä, niin me päästään eteenpäin ja me päästään sitten lopulta siihen, että itse siinä tilanteessa, kun se tilanne on päällä, niin me pystytään stoppaamaan itsemme. Eli just, että se tunne tulee, eli edelleen tulee se triggeröityminen, se tietty tunne, mutta sitä lukittumista ei tapahdu. Eli me ei lukittauduta toimimaan sen tunnelukon ohjaamana, vaan me osataan pysäyttää itsemme ja miettiä, että hei, nyt tämä tapahtui. No normaalisti mä menisin, vanha minä tekisi näin ja sanoisi näin. Miten mä toimin nyt uudella tavalla, mikä on mulle parempi ja mikä ei ole sen tunnelukon ohjaamaa toimintaa. Mm. Ja se, mikä on kaikki se semmoinen yksi kauneina, se mitä sä äsken vähän kuvasit tuossa, niin se, kun me osataan pysäyttää itsemme ja kun me osataankin valita toisenlainen tapa toimia kuin se meidän tunnelukon ohjaama tapa, niin ne on niitä hetkiä, kun ne alkaa. Jos ajatellaan, että se tunnelukko olisi tämmöinen nupussa oleva kukka, niin kun lähtee tapahtuu tätä. Mm. Eli jokainen niistä onnistuneista kerroista, kun me osataan toimia uudella tavalla, lähtee avaamaan sitä tunnelukkoa. Mm. Eli se alkaa niin kun, tavallaan heikkenemään, mutta se voi vaatia, niin kuin sanoin, että vuosia. Voidaan puhua vuosista, että se voi vaatia niin kuin kymmeniä, satoja toistoja. Mm. Mutta musta se ihana tieto on tärkeä tieto jotenkin kaikille. Tai mä koen itse, että se on tärkeä tieto, että jokainen niistä kerroista, kun sä onnistut toimimaan uudella tavalla, että sä et menekään sen tunnelukon ohjaamana, alkaa avaamaan niitä tunnelukkoja. Mutta disclaimer, eli se ei myöskään se, että toimitaan toisella tavalla, niin se ei ollut sitten se, että ja minä hänen perhana alistun ja sitten niin kuin ollaan, niin raivotaan ja
huono kompensoidessa voidaan ruveta alistamaan jopa muita tai manipuloimaan muita. Eli tämä ei ole se tunnelukon avautuminen, tämä on edelleen tunnelukon alaista toimintaa. Mm. Mutta kun se tapahtuu sen sellaisen pohdinnan ja pysähtymisen ja itsereflektoinnin kautta ja tietenkin mielellään mahdollisimman rakentavasti, sehän on meidän tavoite, että me kommunikoidaan vaikka sen oman puolison kanssa rakentavasti. Vaikka se voi olla vuosien matka, mutta tuossa se oli tavallaan niin kuin tiivistetty kaikki ne vuodet. Kyllä, sellainen pikakelaus siihen, että tätä se on niin kuin tälleen lyhyesti katsottuna. Joo. Monesti mä haluan tuoda just niin kuin esiin ihmisille sitä, että vaikka ollaan henkisissä piireissä ja on ihania ohjaajia ja valmentajia ja kaikenlaisia palvelutarjoajia, mutta silti semmoinen niinku tietty niinku jalat maassa. Kyllä. Et ei niinku ihan purematta niellä ihan mitä tahansa väitteitä. Todellakin. Niinku, mitä voi tulla somessa tai jollain palveluntarjoajalla vastaan. Että, kyllä. Et se on niinku itsellä ollut vähän semmoinen niinku huolen aihe. Voiko niinku tunnelukkojen suhteen niinku tapahtuu mitään vahingollista, jos kuuntelee neuvoja joltain, joka ei sit ehkä tiedäkään niin paljon? No varmasti voi. Voi tapahtua. Kyllä mä uskoisin, että voi tapahtua. En nyt äkkiseltä osaa edes sanoa mitään sellaista tai tuu mieleen sellaista tosi niinku spesifiä esimerkkiä. Mut miksei, koska kyse on kuitenkin niinku psykologiasta. Niin. Kyse on niinku terapiasta tai valmennuksesta. Ja jos nyt ihan tälleen parisuhdetta ajatellaan, niin taas tämmöisiä niin kuin näitä fun facts, niin se meidän parisuhde on myös paras mahdollinen paikka sille tunnelukkotyöskentelylle. Mm. Eli niin kuin mä tuossa aiemmista sanotin, että niiden tunnelukkojen käsittely ja purkaminen edellyttää niitä konkreettisia tilanteita. Mm. Kukaan muu ei ole meille niin lähellä ja niin kuin koko ajan läsnä kuin se oma puolisa. Mm. Me voidaan tehdä sitä tunnelukkotreeniä niiden omien vanhempien kanssa tai ystävien kanssa näin, mutta se oma kumppani ja puoliso on niin kuin se tyyppi, joka on niin kuin tässä koko ajan. Siinä, missä se on haaste ja se on vaikeus ja sen oman kumppanin kanssa avautuminen ja niille tunnelukoille avautuminen ja se työ ei ole helppoa, niin samalla mä haluan niin kuin tuoda tämmöisen näkökulman siihen, että se on myös lahja. Mm. Koska se oma kumppani on se paras mahdollinen tyyppi, kenen, jos mennään sille, että on tavallaan vaikka olisi haasteita parisuhteessa, niin siellä on turvalliset juuret. Eli sulla on niin kuin turvallinen olla sen sun kumppanin kanssa. Paras mahdollinen paikka, paras mahdollinen niin kuin pohja sille tunnelukkotyöskentelylle. Ja musta se on ihana ajatus, että vaikka ajatellaan, että oman puolison ei kuulu varsinaisesti olla toiselle se terapeutti, niin silti se ajatus, että se paras mahdollinen tilanne on se, että se meidän suhde voi olla terapeuttinen. Eli se parisuhde voi oikeasti olla terapeuttinen ja eheyttävä, kun ne molemmat osapuolet on siinä mukana. Että just se, että se ei riitä, että se toinen tekee sitä duunia, vaan molempien tarvii lähteä siihen mukaan ihan yhtä lailla. Niin se on musta tosi kaunis ja ihana ajatus, että miten eheyttävä ja terapeuttinen se parisuhde voi olla. Ihan tunnelukkojen näkökulmasta. Ja tästä tuli niinku mieleen just, että jos vaikka jotkut pariskunnat haluaisi nyt vaikka aloittaa yhdessä tunnelukkotyöskentelyä, mutta jos se aluksi on niin kipeää ja menee vaikka huutamiseksi sun muuta, niin onko tunnelukkoterapiaan mahdollista tulla myös niinku pariskuntina vai onko se yleensä vaan aina niinku yksilöllistä terapiaa? Totta kai on mahdollista pariskuntanakin vastaanottaa tunnelukkoterapiaa ilman muuta. Siinä tarvitaan se oma yksilöllinen työ ja sitten siinä tarvitaan se yhteinen työ. Eli se oma duuni pitää tehdä aina. Ihan sama kaikessa. Et meillä on, me ollaan omia itsenäisiä yksilöitä ja yksikköjä. Meidän täytyy tehdä sitä omaa henkilökohtaista duunia, koska siinä parisuhteessa on kaksi, mutta ajatellaan, että on kaksi ihmistä, niin siellä on ne omat menneisyyden, ne omat lapsuuden kokemukset, mitkä sitten vaikuttaa tietenkin siihen yksilöön. Eli tehdään se oma henkilökohtainen duuni. Mutta ilman muuta voidaan myös, että sitten ihan siis parisuhdeterapeutti on sellainen, joka, en tiedä onko parisuhdeterapeutin koulutuksessa automaattisesti tunnelukkoja tietääkseni, ei ole. Olisi hyvä, että se olisi kaikissa terapiakoulutuksissa tunnelukot, mutta ihan niin kuin parisuhdeterapiaan, niin totta kai voi mennä avaamaan ja keskustelemaan niistä omista tunnelukoista ihan ehdottomasti. Ollaan paljon puhuttu tästä sisäisestä lapsesta ja tavallaan juurikin sitä, että tavallaan tunnelukkojen avulla me eheytetään myös sitä sisäistä lasta. Kyllä. Mutta sitten mä oon niin kuin somessa viime aikoina paljon nähnyt tällaista. En nyt tiedä, liittyykö tämä tunnelukkoihin, mutta ehkä liittyy.
että sitten kun tavallaan sisäinen lapsi on jollain lailla tavallaan saatukin korjattua, niin sitten me kohdataankin vihainen teini sisässämme. niin liittyykö tämä mahdollisesti sitten, että sitten seuraavaksi sä alatkin sitten työskentelee tämän sisäisen teinisi kanssa, joka on sitten se, joka ehkä ensimmäistä kertaa elämässään onkin sitten sanonut takaisin, jos on niinku siihen mennessä alistunut sun muuta. Oot sä kuullut tästä vihaisesta sisäisestä teinistä? Joo, mä en ehkä tolla tavalla ole kuullut, että kun se olisi tämmöinen niinku aikajana tai prosessi, että se menisi juuri näin, että ensin käsitellään vaikka sitä sisäistä vasta ja sitten tulee se teini, joka on vihainen, mutta aivan ehdottomasti täysin kytkeytyy tunnelukoterapiaan. Eli jos nyt ollaan puhuttu sisäisestä lapsesta, että se olisi yksi, niin todellisuudessa kun tätä puretaan, niin ihan tunnelukoterapiassakin puhutaan useista sisäisistä lapsiosista. Eli meillä kaikilla on useita sisäisiä lapsiosia, ja yksi voi olla vaikka se 5-vuotias hylkäämiskokemuksen kokenut surullinen lapsi. Ja siellä voi olla myös se 15-vuotias vihainen lapsi, joka on se teini-ikäinen. Eli meillä on useita sisäisiä lapsiosia, jotka on kokenut siellä menneisyydessä niitä vaikeita tilanteita. Ja tunnelukkoterapiassa yksi mun mielestä iso, tärkeä ja tosi tosi hiilaava asia on juurikin näiden omien sisäisten lapsiosien kanssa keskustelu. Et me voidaan erilaisilla mielikuvaharjoituksilla, meditaatioilla mennä sinne itsemme sisälle ja niin kuin tavallaan houkutella esiin niitä meidän sisäisiä lapsiosia. Keskustella heidän kanssa. Ja tämä on mun mielestä semmoinen ihana ajatus, mikä mulle resonoi valtavasti, että me kutsutaan ne meidän sisäiset lapsiosat takaisin kotiin. Koska ne voi olla piiloutunut, jos ne on kokenut jotain vaikeaa tai traumaattista, niin se vaikka se 5-vuotias hylkäämiskokemuksen kokenut lapsi voi olla niin kuin piiloutunut jonnekin, mikä on siis pois meidän tietenkin tästä nykytietoisuudesta. Ja sitten kun me lähdetään sukeltelemaan sinne itsen sisälle ja kohtaamaan niitä meidän sisäisiä lapsiosia, niin me voidaan nyt tämän päivän aikuisuudessa, just sen vastuullisen aikuisen kautta, niin kun kertoa niille meidän vaikka pelokkaille tai surua kokeville sisäisille lapsiosille, että te olette turvassa, että te voitte tulla esiin, te voitte palata takaisin kotiin. Ja mikä on sitten se koti, on sitä, että me tullaan tietoiseksi niistä meidän läsnä lapsiosista ja tarjotaan se myötätunto ja rakkaus ja lempeys, mitä vaille he on jäänyt. Todennäköisesti jokaisen meidän sisältä löytyy vihainen teini, joka haluaa sanoa vanhemmilleen suoria sanoja ja on ehkä sanonutkin. Ja sitten siellä samaan aikaan voi olla just sit se joku tosi surullinen tai vaikka se alistuva lapsi. Ja se on myös, mikä voi aiheuttaa meissä sisäistä ristiriitaa, jos meillä on se vaikka se alistuva 5-vuotias ja sitten meillä on se vihainen kapinoiva 15-vuotias, niin nämä lapsiosat meissä voi myös olla niin kuin ristiriidassa keskenään. Että sitä vihaista teiniä ärsyttää suunnattomasti se alistunut, siihen asti vaikka alistunut lapsi. Meidän tehtävä on vahvistaa se meidän sisällä oleva vastuullinen aikuinen olemaan sen meidän sisällä olevan lapsen rinnalla. Se on se juttu. Haitallinen sisäinen vanhempi on se, joka tulee hiljentää. Se on se, joka kritisoi, arvostelee, väheksyy, sanoo, et onnistu, et ole hyvä, oot laiska, taaskaan et onnistunut ja et sä tuohon pysty. Ja se on tämmöistä haitallista sisäistä puhetta. Tunnelukkoterapian tavoite on hiljentää tämä puhe ja sen sijaan vahvistaa se vastuullinen aikuinen sinne sen sisäisen lapsen rinnalle. Eli se on se myötätuntoinen, lempeä, kannustava, kuunteleva, joka ymmärtää ja joka auttaa eteenpäin. Mähän en näistä nyt silleen hirveästi niin kuin tiedä, mutta mä ajattelin, että jos otetaan tämmöinen niin kuin konkreettinen ja käytännön niin kuin esimerkki, ja voidaan vaikka näitä mun niin kuin vahvimpia tunnelukkoja käydä vaikka niin kuin läpi, että sä saat ottaa tässä nyt vähän ohjaukset paremmin. Eli nämä on erittäin vahvasta vahva, keskivahva, heikko ei-tunnelukko. Eli mitä enemmän meillä on niitä vaikka erittäin vahvoja, no täällä on vahvatkin mukana näin, niin sitä enemmän ne meihin vaikuttaa. Se miten se tunnelukko-prosessi menee, niin yleensä lähdetään niin kuin käsittelemään yksi kerrallaan. Esimerkiksi tässäkin sulla on nyt 4 näitä erittäin vahvoja. Niin mä sun kanssa käsittelisin vähintäänkin nämä 4 erittäin vahvaa. Ehkä myös noi vahvat, mutta ainakin nyt noi erittäin vahvat. Eli me lähdettäisiin niinku yksi kerrallaan käymään niitä läpi. Niin me lähdettäisiin pohtimaan, tai sä pääsisit pohtimaan sitä, että missä eri tilanteissa sä sen tunnistat itsessäsi. Ja sitten me lähdettäisiin tekemään sellaista matkaa sinne lapsuuteen ja kuulostelemaan sitä, että
muistat, koska kuinka pitkälle sä muistat. Mehän ei muisteta välttämättä lapsuudesta paljonkaan, eli tunnelukkoterapiaprosessiin liittyy semmoinen muistelu, koska muisteleminen auttaa meitä muistamaan. Eli se, että lähdetään pohtimaan sitä, että mistä asti sä esimerkiksi muistat sen, että sulla on ollut se vaativuus mukana ja mikä siihen on vaikuttanut. Eli, eli se, että sä lähdet itse ymmärtämään sitä, että mikä on synnyttänyt sussa sen vaativuuden tunnelukon. Se, että sä oot vaativa itseäsi kohtaan, niin okei, se on tosi yleistä, koska me eletään erittäin suorituskeskeisessä maailmassa, missä meidät on opetettu siihen, että me suoritetaan, me vaaditaan itseltämme paljon, meiltä vaaditaan niin kuin tässä yhteiskunnassa tosi paljon. Eli vaativuuden tunnelukon äärellä on tosi helppo elää tässä meidän yhteiskunnassa, koska se on se, mitä meissä vahvistetaan. Aika usein vaativuuden tunnelukon taustalla on epäonnistumisen tunnelukko. Eli me vaaditaan itse, me niin kuin kompensoidaan sitä epäonnistumisen tunnelukkoa vaativuudella. Eli se on se, miten me tehdään, jos me nimenomaan niin kuin hyökätään sitä tunnelukkoa vastaan, eli kompensoidaan sitä epäonnistumista. Niin me ruvetaan vaatimaan itseltämme täydellisyyttä. Vähän tuosta uhrautumisesta olikin jo puhetta. Joo. Ja se onkin täällä niin kuin sulla näiden erittäin vahvojen joukossa. Joo. Kyllähän ne menee vähän niin kuin silleen sekaisinkin. Uhrautuminen, hyväksynnän haku ja alistuminen yhdessä on semmoinen hieno kolmikko, että mikä saa just sen sivuuttamaan ne omat tarpeet, laittamaan omat tarpeet viimeiseksi, alistumaan muille, hakemaan sitä hyväksyntää. Että se on tosi paljon sitä ulkoapäin ohjautumista, että se oma arvo saattaa olla silloin tosi heikko. Eli täällä on tosi kuitenkin monessa ytimessä se oman itsen arvostaminen. Okei, sulla on hyväksynnän haku erittäin vahva. Joo, tähän mä olisin niinku niin tämä liittyy tähän kaikkeen. Kyllä. Eli kun on niin valtava, jos hyväksynnän haku on voimakas, se tunnelukko, meillä on valtava tarve siihen, että kaikki ihmiset tykkäisi meistä. Kyllä, siihen on tässä pyritty. Joo, ja sitten kun se menee niin överiksi, että me halutaan niitä jopa ne ihmiset, joista me edes itse välitetä, että nekin tykkäisi. Että tavallaan kaikkien ihmisten maailmassa pitäisi tykätä meistä. Ja se on katastrofi, jos ne ei tykkää. Mun on helppo puhua tästä, koska mulla on hyväksynnänhan tunnelukko myös itselläni niin kuin yksi niistä vahvimmista. Eli olen kanssa se miellyttäjä, joka hakee sitä hyväksyntää, haluaa, että tykkäättehän te kaikki minusta varmasti. Ja tietenkin tämä on ollut myös mun yrittäjyydessä läsnä. Eli on ollut mielenkiintoista työstää sitä, vaikka nyt tätä hyväksynnän hakua, niin kaikilla elämän osa-alueilla. Että se, että mä työstän sitä niin kuin vaikka siellä parisuhteessa, mutta mä työstän sitä myös mun yrittäjyyden äärellä. Eli yhtä lailla säkin, että sä työstät sitä niin kuin sun työn äärellä kanssa. Kyllä. Ja siksi mä niin kuin tosi tarkkaan just mietin, että mitä mä sanon tai miten mä ilmaisen itteeni ja sitä kautta tavallaan teen itsestäni vähän niin kuin ennin triggeröivän. Niin, mutta sä vähän pienennät itseäsi. Niin, pienemmän. Mä tiedostan sen. Joo. Ja onneksi olen tiedostanut. Siis, että mä oon tavallaan tässä oman esimerkiksi YouTuben matkan katsoa niitä ekoja videoita. Joo. Mä oon ihan eri ihminen, mitä mä oon niin kuin tänä päivänä. No varmasti. Että mä oon niin kuin tässä onneksi kasvanut ja kehittynyt. Ja ehkä niin kuin se on hyvä vertaus se, että tavallaan alkaa avautua ja pukkea kukkaa. Et musta niinku tuntuu, että esimerkiksi tässä niinku sisällön tuottamisessa ja yleensä henkisyydessä ja minussa itsessäni, niin mä niinku teen tätä niinku avautumista. Yes. Joo. Ja se on juuri tullut näiden niinku oivallusten kautta, että kyllä. Et apua, miten niinku, miksi mä oon näin varovainen ja just näin. Sun muuta. Tämä on mielenkiintoinen, tosi mielenkiintoinen tämä ulkopuolisuuden tunnelukko. Milloin on mahdollisesti syntynyt, niin kyllä mä niinku uskallan väittää, että mun kohdalla esimerkiksi sen koulukiusaamisen ja koulumaailman myötä, koska just, että tavallaan kun yrittää olla kiltti kaikille, niin sehän on tavallaan, sä suojelet sillä lailla ittees, ettei sua niinku kiusattaisi enempää. Totta kai. Ja siis noin muutkin niinku just se alistuminen, ja nehän on vaan kaikki, että hei mä en uhka, ja just näin. Niinku, et se on ollut semmoista niinku itsesuojelua. Kyllä. Ja tää on niinku on muissakin videoista niinku nostanut esiin, mutta ihan oikeesti se koulukiusaaminen, niin siis ne arvet mitä se jättää. Joo. Niin siis mäkin on nyt täytän 31 tänä vuonna. Ja vieläkin mä kamppailen näiden niinku asioiden. Minkä ikäinen sä oot ollut silloin? No siis se alkoi ykkösluokalla, koko peruskoulu. Okei. Ja sitten vielä lukio oli vuosi. Et mä oon niinku sieltä niinku 6-7-vuotiaasta siihen 15-16-vuotiaaksi ollut tämmöisessä ryöpytyksessä. Oi. Siis sehän on niinku tietenkin jättänyt ihan jäätävän kokoiset arvet ja haavat.
ehkä jotkut haavat voivat olla toki aukikin vielä silleen, niin, että just, että niitä niinku täytyy välillä käydä katsomassa, mutta tämähän on ihan valtavan iso juttu. On, ja sitten tuossa testissä, kun oli se, mikä se oli, ulkopuolisuuden. Joo, siis tämä ulkopuolisuushan nyt kertoo siis tämän. Niin. Eli kun niin mä sanoin, että mielenkiintoista, että täällä on tämä ulkopuolisuus sitten jotenkin tavallaan näin vahvana, niin nyt sä heti kun sä kerrot tämän koulukiusaamisen, silleen aha, se selittää kaiken. Että se on nimenomaan se, että mikä muun muassa tekee sen, että kokee olevansa ulkopuolinen, kokee olevansa, koska siihen liittyy vahvasti se, että kokee olevansa vääränlainen. Niin, kyllä. Ja se tietenkin syntyy sen kiusaamisen kautta, että mua ei hyväksytä, mua kiusataan, eli mä oon jotenkin vääränlainen. Niin se on todellakin ulkopuolisuuden tunnelukon on. Ytimessä. Ja mä niinku kohtaan tai tunnistan sen triggerin niinku edelleenkin niinku monessa tilanteessa, että just et on niinku, jos on vaikka jossain ryhmässä tai jossain, niin se ihan jo pelkkä siinä niinku tilanteessa oleminen aiheuttaa sen. Mä tunnistan sen ja mä sitten niinku käyn sitä niinku dialogia itseni kanssa. Että hei, että sä tiedät mistä tää johtuu ja näin edespäin. Mutta se toistaiseksi vielä niinku välillä sitten on vaikea luottaa ihmisiin ja on vaikea lähestyä muita ja sitten niinku Ne on kaikista vaikeimpia ne tilanteet, niin kuin jos ollaan vaikka jossain juhlissa, missä on hirveästi itselle tuntemattomia ihmisiä ja on kuppikuntia sun muita. Niin ne on niin kuin itselle semmosia niin kaikista vaikeimpia. Et silloin mä niin kuin eniten kipuilen kaikkien näiden kanssa. Mutta ehkä juurikin se, että kun tiedostaa sen ja rohkeasti vaan menee vähän epämukavuusalueelle, niin se niin kuin sit kanssa niin kuin avautuu pikkuhiljaa. Joo, sä tuossa kun sä kuvailet tätä, niin sä puhut ihan täysin ulkopuolisuuden tunnelukosta. Eli kuvailet sitä niin kuin ihan just, se on just kaikkea tota. Ja se on se tiedostaminen siinä just, ja itse aina niin kuin tekee mieli sitä myötätuntoa ja lempeyttä itseä kohtaan niin kuin korostaa, koska se on osa sitä vastuullista aikuista. Että just se, että sä oot niin kuin vastuullisena aikuisena itsesi rinnalla siinä haastavassa tilanteessa. Sen sijaan, että se sisäinen lapsi joutuisi selviämään siitä yksin, niin kuin hän on joutunut lapsena selviytymään. Niin nyt ei ole enää, niin se on se tärkeä juttu, että me sanotaan sille meidän sisäiselle lapselle, joka on joskus ennen joutunut olemaan yksin, että hei, sä et ole enää yksin, että mä oon sun rinnalla. Että mä olen nyt vastuullisena aikuisena tässä sun rinnalla ja autan sua tämän tilanteen kanssa, vaikka siellä juhlissa. Että me selvitään tästä niinku yhdessä ja kaikki menee hyvin ja ei ole mitään hätää. Niin se on sitä vastuullista aikuista. Tai ihanalla tavalla sä, kun miten sä niinku, tavallaan tässä olet sanottanut ja sitä mitä sä teet, niin sä olet kyllä niinku hienosti sillä matkalla todellakin. Että sulla on se ymmärrys siellä ytimessä. Ja se, että kuinka paljon sä pystyt itse vaikuttamaan, just se ajatustunnetoiminta ja kaikki tämä. Niin. Ja sitten mä oon tavallaan niinku siinä mielessä niinku ylpeä, että mä oon niinku jollain lailla vaistovaraisesti niinku itse löytänyt tavallaan tämän niinku reflektoinnin ja itsetutkiskelun niinku äärelle. Joo. Ja siihen niinku just dialogiin niinku itsensä kanssa. Yeah. Että se on ollut omanlaisensa siunaus, että näin on vaan niin tapahtunut. Joo. Ja en mä tiedä, se on vaan niin kuin mennyt siihen jollain lailla. Mutta ehkä siihen jollain lailla kytkeytyy tämä niin kuin henkisyyskin, että kyllähän se on niin kuin myös niin kuin vahvistanut tavallaan oikeille raiteille niin kuin menemistä. Mutta tietysti niin kuin, joskushan voi tietysti olla, että henkisyydessäkin voi lähteä niin kuin leijumaan. Todellakin. Ja sitten tavallaan niin kuin mennään ja ollaan ja kaikki on ihanaa, mutta sitten asioita ei kuitenkaan sit oikeasti käsitelläkään. Todellakin, ja toi on kyllä myös yksi semmoinen oma haasteensa näin niin kuin tuolla henkisessä skenessä ja piireissä, että se on se, mistä mä itseään välillä kanssa puhun, että kuinka just tapahtuu se leijailu ja että me ollaan vaan siellä, ihana sielutietoisuus ja korkeampi minä ja enkelit ja just se universaali rakkaus, ja joo, ne on kaikki niinku mahtavia juttuja. Mutta mulla on itsellä aina tarve korostaa sitä jalat maassa olemista. Ja sitten mieltä. Ja sitten ihan vaikka, niin kuin, jos ajatellaan niin kuin sakrojen kautta, eli ihan energioita,
niin mä aina painotan valtavasti sitä juurisakraa ja niitä olympiasakroja. Että näitä pitää katsoa, näitä pitää työstää. Meillä pitää olla se vankka perusta ja se vankka pohja. Sitten me voidaan lähteä lentoon. Kyllä. Ja niin kuin menee sinne ylös ja avautumaan sinne ylös. Mutta me ei voida vaan olla tuolla. Et mun yksi lemppari lauseet on, että kun juuret on vahvat, niin latva kestää tuulta. Niin ehkä ei välttämättä tarvitse edes olla se tuuli, mutta tavallaan se, että kun juuret on vahvat, niin latva voi kurkottaa korkeuksiin. Eli se, että aina mä niin kuin kanssa siitä, että just ne juuret, ne elämän perusasiat, koska sitten kun me mennään sinne henkisiin sfääreihin ja jos me leijaillaan vaan, niin meillä voi olla valtavia ongelmia meidän elämän perusasioiden kanssa. Eli siellä voi olla rahaongelmia, parisuhdeongelmia, perheongelmia, kotiongelmia, kaiken sen ihan rutiinien, perusasioiden äärellä voi olla valtavia ongelmia, jos ei tavallaan olla valmiita kohtaamaan tätä ihmisyyttä. Eli se on myös se musta tärkeä asia, että kun me ei olla vaan sitä jotain valoa, vaan meillä on, mä koen siis näin, että meillä on ihmispuoli ja meillä on jumalapuoli. Eli meillä on se sieluyhteys ja me päästään sinne mielettömiin sfääreihin. Mutta me ollaan ihmisiä myös. Eli se, että jos me aletaan niinku tavallaan kieltämään se meidän ihmisyys, sivuutetaan se, niin me ollaan ongelmissa. Mä oon samaa mieltä ja mun mielestä niinku, nykyään kyllä niinku ihan ääneen sanotaan, että on myös tämmöistä niinku toksista positiivisuutta. Joo. Eli niinku just, että kun kaikki käännetään vaan aina positiiviseen, niin silloin sivuutetaan just, että kohdattaisiin oikeasti myös ne niinku haasteet ja aidosti käytäisiin niitä niinku läpi. Kyllä. Ja mua niinku nauratti toi puuvertaus, kun mä oon kirjan esipuheeseen vähän samantyyppisesti just kirjoittanutkin. Aika hauskaa. Tietysti silleen niinku enemmän itseeni, että tavallaan on, itsellä on nyt niinku vahvat juuret. Joo. Ja nyt mulla on mahdollisuus lähteä kurkottamaan. Just tämä. Juuri tämä. Ja sehän on, nuo juurethan kuvastaa paljon kaikenlaista, mutta nehän kuvastaa just vaikka tunnelukkotyöskentelyä. Että me tehdään duunia itsemme kanssa, meidän juuret vahvistuu. Mitä paremmin me tunnetaan itsemme, sitä vahvemmat meidän juuret on. Kyllä. Eli ne on niinku ihan yksi yhteen, että siellä on se oman itsen arvostus, omat arvot, että me ollaan selvillä meidän omista arvoista. Ja se, että mitä me itsestämme ajatellaan, kaikki se on niitä meidän juuria. Niin se on just tota, että kun ne juuret vahvistuu, niin sitten me voidaan niinku kurkottaa. Että sitten just ajatellaan, että se tuuli on sitä ulkoa päin tulevaa. Että jos on vaikka se tosi voimakas hyväksynnänhan tunnelukko, niin kun me lähdetään silleen, no niin, nyt mä lähden tämän mun jutun kanssa, niin sieltä kun tulee vähän ulkoa päin niin märkää rättiin, niin sieltä kaatuu puu, jos ei siellä ole niitä vahvoja juuria. Eli just sitä vahvaa duunia itsen kanssa. Mutta sitten täytyy muistaa myös se, että me ollaan kaikki keskeneräisiä. Eli me ollaan niinku, minä olen keskeneräinen, sinä olet keskeneräinen, kaikki ihmiset on keskeneräisiä, psykoterapeutit on keskeneräisiä, jotka on käynyt vaikka tehnyt 10 vuotta sitä duunia. Eli myös täytyy muistaa se, että meillä ei ole koskaan niinku valmiita. Sitten on myös se, täytyy jotenkin ottaa huomioon, että et milloin sitten on se hetki, että et minä olen valmis tai riittävä vaikka ohjaamaan muita. Eli me voidaan myös oman kasvun ja totta kai oman kasvun ja kehityksen äärellä ja niinku oppiessamme, niin ohjata muita. Mutta ehdottomasti se, että ei niin, että mä nyt herään. Niin tätä. Niin, että nyt mä oon itse niin kuin nyt tajunnut, että wow, täällä on tällaisia juttuja. Ja mä nyt laitan sen yrityksen pystyyn ja rupeen nyt ohjaa muita, koska mä olen itse just herännyt. Ja sit mä oon sitä mieltä, että nyt mä lähden ohjaa muita. Niin se ei ole ehkä kovin eettistä. Joo. Meillä on ollut tosi deepit keskustelut ja mun mielestä ihanaa, että tähän tuli myös vähän tämmöistä niinku henkistä sävyä mukaan. Joo. Myös katsojani uskoakseni arvostavat tätä. Kiitos ihan valtavasti. Kiitos. Kun tämä oli kerroit tunnelukoista. Tämä oli tosi mahtava ja henkisyys on kuitenkin mulle isossa osassa mun elämässä, että mähän voisin niinku puhua kaikista, että se, että me puhutaan tunnelukoista, niin mun puolesta me voitais puhua niinku eri energioista ja niinku tarotkorteista ja ihan kaikista mahdollisesta, että se on mun maailmassani kaikki on yhtä. Kyllä. Ja siis itselle myös niin kuin, ymmärrän hyvin, mitä niin kuin, tarkoitat. Että siis mehän oltaisiin voitu mennä vaikka kuinka syvälle nyt, tälläkin keskustelulla. Jep. Mutta nyt aihe oli tunnelukot tällä kertaa. Kuka tietää, että ehkä me kohdataan joskus uudestaan. Niin, toisen aiheen äärellä. Niin, kyllä. Joo. Että sulla kuitenkin tätä ammattitaitoa löytyy. Ja aiheita on kyllä. Että on paljon mistä valita, mistä voidaan jutella. Joo. Mites jos mun seuraajat haluaa tutustua suhun tarkemmin ja seurata sua, niin mistä kaikkialta sut löytää somesta? Mut löytää vahvimmin Instagramista. Eli mä en tiedä, voiko sen laittaa jonnekin sen? Mä laitan kuvauslaatikkoon. No niin, joo, eli se on se Jenni _ The High Priestess.
Instagramissa. Mm-hmm. Mä olen toki myös Facebookissakin, teen samat jutut, siis laitan sinne, mutta Instagram on mun paikka, koska siellä mä muun muassa storitan paljon. Ja mä storeissa laitan totta kai työasioitakin, mutta mä jaan ihan mun arkea. Mm-hmm. Eli siellä on niinku sit tämän kaltainen niinku ulottuvuus, että mä storitan ihan mun omasta elämästä ja omasta arjesta. Ja sitten mulla on kotisivut jennikivikoski.fi. Ja heti kun saan tehtyä, niin tulee Kajabi käyttöön, eli mä muutan nyt sinne, että sit mulla on ihan uusi meininki siellä. Mutta nyt parhaiten löytää sieltä Instagramista kyllä, että siellä mä oon niinku aktiivisin. Et tervetuloa vaan sinne seuraamaan. Jos mun jutut resonoi, niin sieltä löytyy. Olisiko jotkut tämmöiset loppukannustukset meidän katsojille vielä? Joo, ehkä se mitä tuossa hetki sitten vähän puhuttiinkin, että se niinku oman sydämen seuraaminen ja sen merkitys, että mä itse, toki kun kerroin mun tarinaa, niin se tuo myös esiin sen, että mä päätin kuunnella mun sydäntä ja mennä sen ohjauksessa, että se, että lähdetään, uskalletaan lähteä kuuntelemaan sitä, että mitä sieltä sisimmästä tulee, että enemmän sitä sisältä käsin ohjautumista kuin ulkoa käsin ohjautumista, niin se on se, mihin kannustan kaikkia. Totta kai se edellyttää se tunnelukkotyöskentely myös sitä. Mutta vaikkei niinku ajattelisi edes tunnelukkoja, niin se oma elämä, mitä elää, niin me voidaan valita, että ohjaudutaanko me ulkoa päin vai ohjaudutaanko me sisältä käsin. Mm. Ja hyvin suurella rakkaudella kannustan siihen sisältä käsin ohjautumiseen, että et lähdetään niinku kuuntelemaan ja katsomaan, että mitä täällä on. Mikä on täällä omassa sydämessä ne suuret toiveet, tai jos mennään ihan sinne sielun tasollekin, mutta et sydämen kuuntelu jo pelkästään, että mitä mä oikeasti haluan, ja se, että me uskallettaisiin. Koska vaikka mä uskon siis moniin elämiin, on ollut paljon elämiä ja tulee olemaankin niitä, niin just tässä hetkessä tämä ihmiskeho, sinun ihmiskeho, kaikkien muiden ihmiskeho, missä me nyt eletään tämä elämä, niin tämä on tämä yksi ainoa. Niin me voidaan itse tosi paljon valita ja vaikuttaa siihen, että miten me tätä eletään, tätä meidän elämää. Esimerkiksi nyt ohjautuen ulkoa päin vai sisältä käsin. Eli mun se intohimo on se, että kaikki ihmiset niin kuin menis tänne omaan itseen sisälle. Eli kattois enemmän sisäänpäin. Niin sydäntä kohti se voisi olla ehkä semmoinen ajatus. Se on tosi hyvä neuvo. Hyvä. Ja varmasti tällä hetkellä moni katsoja tarvitsee juuri tämän. Toivottavasti. Mutta kiitos ihan valtavasti, kun olit meidän seurassa. Ja kiitokset vielä Jennille. Kiitos. Kaikille kiitos. Kiitos. Ja tosiaan Jennin tavoittaa somessa. Ja me nähdään seuraavalla videolla. Moi moi! Moikka!